Tervetuloa tänne minun Teen ruokaa kanavalle, tai en mä tiedä mikä tämän kanavan nimeksi nyt tulee. Mä nyt kuvaan tän tässä näin, kun mä oon tässä nyt tekemässä kurmea pöperöä. Jos te haluatte löytää kaupasta parhaimman pizzan, vittuinen pakastepizza, tämmönen kinkkuherkkusia, niin sieltä jostain mikropizzojen vierestä. Ja tosiaan, niin, kuten tiedämme, niin repässykulma on sitä varten, että siitä repästään. Ja näin. Et harvoin käy näin, että yleensä se repäsykulma vaan repäsyttyy irti eikä sitä pakettia saa auki, mutta tällä kertaa näin, että repäsykulma on ihan vaan kiusaksi. Onkaan tää joku helvetin italialainen keksintä. Con lievito madre. Oho. Näin, eli käytetään nyt veittä sitten tähän näin. Tosiaan, niin tämä on tämmönen kulinaarinen kurmee ruokakanava, jota sinun kannattaa tosiaankin seurata. Ja nytkin mä annan sulle semmosia vinkkejä, miten tästä saadaan tuunattua erittäin makuisa makuelämys Rooman kaduille, visuaalinen matka, tai vaikka Napoliin tai Madridiin, sinne jonnekin päin Italiaa kuitenkin. Eli kinkkuherkkuinen pizza, ja salaisuus tähän, miten mä teen tästä ihan helkkari hyvä, on se, että mä laitan tän uuniin ja paistan sen siellä. Yllätys. Mutta se, mikä tekee tästä vielä erittäin paljon parempaa, niin on se, että olen kännissä. Tai emme tässä vielä ehtinyt paljon kännäämään vielä. Noin, uuni on sieltä näin tulossa. Ja tää on nopea uuni, niin se voi laittaa sinne. Ja noin. No perseestä, kun ei ole ketään kuvaajaa joutuu yhdellä kädellä, kun yrittää hoitaa nämä hommat. Oho, noin. Noin. Eipä siinä sitten muuta. Menipäs se pitkälle. Laitetaan vähän taaksepäin, että se pitää olla täydellinen sitten. Niin. Ja sitä pidetään sitten niin kauan, kunnes palokunta kutsutaan paikalle. Niin kuin tossa muutama päivä sitten. Enkä edes huijaa. Joo, ei mitään, niin kiitos katselusta ja no en mä tätä tänne enempää kuvaa, että mä menen suihkuun nyt. Moido.